Arvoisa puhemies! Vastaan ensin tähän edustaja Peltosen kysymykseen poliisien määrästä, kuinka voimme varmistaa, että nämä nimenomaan tulevat kentälle. Tämä on huomioitu hallitusohjelmassa, jossa lukee suoraan, että lisäys tehdään poliisin operatiivisen toiminnan vahvistamiseen, ja näinpä ollen ei valu hallintoon. Sitten haluaisin tässä yhteydessä nostaa esiin tämän työperäisen maahanmuuton kysymykset, joita täällä hyvin paljon esitetään. Tämä hallitus korjaa edellisen hallituksen tekemättä jättämisiä työperäisen maahanmuuton osalta. Nimittäin viime kaudella lisättiin kyllä työperäistä maahanmuuttoa EU-etäalueen ulkopuolelta valtavasti, mutta millä hinnalla? Sillä hinnalla, että nämä ihmiset ovat ja useammin joutuneet ihmiskaupan uhriksi, kiskonnan uhriksi, he joutuvat maksamaan kynnysrahoja, ja viime hallitus, jossa oli siis työväenpuolue SDP, niin tehän loitte tähän maahan tällaiset orjakaupat. Ja nyt me korjaamme näitä lainsäädäntöjä, jotta jatkossa heitä ei enää käyttää hyväksi. Sääntöjä uudistetaan tältä osin. Ja tältä osin sääntöjä uudistetaan. Silloin, kun sitä palkkarajaa nostetaan, niin se vähentää sitä riskiä, että esimerkiksi käyttää hyväksi. Se vähentää sitä riskiä, kun täältä joutuu ulos, kun ei ole työssä, että on tarpeen maksaa 15 000 euron kynnysrahoja. Ja nämä ovat tosiasioita. Näitä ehtoja ja sääntöjä on pakko uudistaa, jotta nämä ihmiset eivät joudu rikoksen uhriksi ja epäedulliseen asemaan, hyväksikäytön uhriksi tässä maassa. Mutta sitten täällä kysyttiin aikaisemmin sitä, että miksi tämä hallitus katsoo taaksepäin ja katsoo sitä, mitä viime kaudella on tehty. No siksi, että me pyrimme korjaamaan niitä asioita, joita on jäänyt tekemättä ja joita ei ole riittävällä tavalla edistetty. Yksi näistä omalta toimialaltani on katujengiongelma, alaikäisten rikollisuus, johon tämä hallitus ottaa nyt voimakkaan otteen erilaisin toimin. Nostamme poliisien määrää, teemme laajan toimenpideohjelman vuoden loppuun mennessä nuorisorikollisuudesta. Jengeissä tehdyt rikokset, niistä ollaan tekemässä koventamisperuste. Ampuma-aseisiin, puukkoihin, niitä pyritään saamaan pois ja rangaistuksia kiristetään. Tanskan malli selvitetään, mitä Tanskassa on tehty hyvin näiden asioiden edistämiseksi, muun muassa alueellisen tehostetun valvonnan mallit ja niin edelleen. Ankkuritoimintaa jatketaan ja lastensuojelulaki uudistetaan siten, että ei jää aukkoja ja että saamme katkaistua nuorten rikoskierteet niiltä osin, kun he ovat alle rikosvastuuien.